Muuten olisi ollut kiva ilta, mutta Pride pilasi kaiken. Joka paikka oli jono. Minne? Mihinkään ei päästy. Jonotettiin johonkin Lapsipalatsin terdelle. Ei kun Biorexin. Biorexin terdelle puoli tuntia homomiehen kerran. Ei ollut homo siinä. Olihan. Ekal terde. Niin, mut mikä oli myös? Hän sama. Ai, narkki. Niin, perus. Narkkihomo olisi. Henna ei uskonut, että homojen kanssa pystyy Ei, sosiaalisoimaan. vaan narkkien kanssa. Aivan. Puoltu Hän oli vetänyt 45. timanttia. Ei kun timantti oli Googletetaan. huono, niin Timantti hän huono, sanoi, että googletetaan. jotain timanttia parempaa oli vetänyt. Joo, hän ei juurikaan viinaa. 40, ei enää nykyään. 40 minsaa hänen kanssaan juteltiin siinä Kyllä. jonossa ja miesystävä oli kotona. Afrikasta on taudi. Joo, lääkekuurin kourissa. Sitten täräytettiin siitä katsoa, mikä meininki Lapsipalatsin terdellä ja M-baarissa ja- aivan hullut jonot. Sitten mentiin Aussibaariin katsoa aivan hullu jono. Ei jaksa mihinkään ottaa. Sitten tavattiin uusi pariskunta. Kerro Tampereelta. heistä. Juu, Hämeestä kuule. Hämeestä, Tampereelta etsivät sirkusta olivat Lost in Space. Niin, sirkuksen ovelta 10 metrin päästä. Mistä täällä on sirkus? Hennalle olisi mustaa makkaraa tärähtänyt sieltä puolukahelun kerran. Kun Pariskunta. mä fanitin Tampereen murretta. Kyllä. Ja sitten, He oli söpöi. joo, sitten mentiin katsomaan Mikon kadun paikat. Ei ollut Juu, mitään. ei Tai siis ehkä aivan täynnä. jääty. Perkele on täynnä. Kerro tosta vesipullosta myös. Juu, kato. Kamahomo otti siitä meikän vesipullosta huikat, niin en sit enää siitä juonut Roskiihan se lensi. Hennan kunniaksi. Tää on nyt Hennan vesi ja tätä on tässä nyt häppää. Siinä ei oo Häppävesi. mitään. Niin tässä on pari tuntia oltu kuivin sui. Tällaiseksi tää on mennyt. Ja Vähän harmittaa. Joo, ja nyt mennään sitten Kallioon katsoa, onko Roskiksessa ihmisiä tai Eiku jossain Kuikasta muualla. Eiku tai- Kuikassa aivan. Mut Jos sieltä hei. ei saada viinaa, niin se on Sorono. Tapaitte. Tapaittes. Kelaa, kun vanhat ihmiset kerrankin pääsee Kalliosta johonkin, niin kuin Sitten keskustaan menee esim. tällaiseksi. trendimestoille, niin Niin, mun mielestä nyt jos koskaan tätä voisi päättää sanoihin tämmöiseksi, tää on mennyt. kiitos.